Hei, hyvää tiistai-aamupäivää ja lämpimästi tervetuloa mukaan. Mun nimi on Anna Jalaniemi ja yhdessä Petri Vilenin kanssa me tehdään nyt sellainen reilun puolen tunnin katsaus siihen, mitä PK-yrityksen tulisi juuri nyt tietää yritysvastuusta. Sanotaan tässä vielä ääneen, että tämä nauhoitetaan tämä meidän esitys, jotta tiedätte, että tallennus on käynnissä. Mutta lähdetään saman tien liikkeelle. Me ollaan yrityksestä nimeltä Decade of Action. Sen tarkoituksena on tehdä yritysvastuutyöstä mahdollisimman vaivatonta. Meiltä löytyy PK-yrityksille räätälöity verkkopalvelu yritysvastuun kartoitukseen ja raportointiin ja sen lisäksi myös asiantuntijatukea. Webinaarin taustalla on meidän lisäksi myös Emu Growth Partners, jotka on hallinnon moniosaajia repertuaariin. Siellä kuuluu niin talous, palkka ja henkilöstöhallinto, myös juridiikkaa ja järjestelmäosaamista. Mutta meidän päivän otsikko ja tärkein väitteemmehän tänään on se, että kysymykset yritysvastuusta lisääntyy hyvin merkittävästi ja väistämättä. Niinpä se, joka niihin osaa vastata, pärjää kilpailijoitaan paremmin. Ja otetaan tähän heti alkuun sellainen pieni kartoitus teidän paikallaolijoiden tilanteesta. Me mielellään kuultaisiin, että onko teiltä jo kysytty vastuullisuudestanne, ja jos, niin kuka näitä kysymyksiä on esittänyt. Ja Petri käynnistää tästä nyt kyselyn tähän tapahtumaikkunaan ja pääsette siihen anonyymisti vastaamaan sieltä oman ikkunanne oikeasta alalaidasta. Jos vastausta haluaa jotenkin täydentää, niin tapahtuman chat on myöskin avoinna ja sinne voi mielellään kommentoida pitkin esitystä ja myös näiden kyselyiden aikana. Ja sillä aikaa, kun vastaukset sinne kertyy, niin kerrotaan vielä meidän päivän aiheet. Eli tänään me keskitytään vastaamaan 3 kysymykseen. Ensinnäkin, miten ajankohtainen sääntely vaikuttaa PK-yrityksiin? Sen lisäksi, minkälaisia ne yrityksen sidosryhmien tiedontarpeet tällä hetkellä erityisesti yritysvastuuta koskien on. Ja toki se vielä itse tärkein, eli se itse toiminta, miten sen yritysvastuutyön voi omalta osalta aloittaa. Voit esittää kysymyksiä chatissa tosiaan koko webinaarin ajan. Me vastataan niihin sitten tuolla esityksen loppupuolella ja tilaisuuden päätteeksi. No, me koitetaan läpi esityksen olla uuvuttamatta teitä liikaa termeillä ja kirjainyhdistelmillä, joita tämä vastuullisuuspuhe helposti vilisee. Mutta aloitetaan nyt kuitenkin yhdellä määrittelyllä, eli sillä kaiken perustana olevalla termillä. Mitä oikeastaan on yritysvastuu? Synonyymejähän paljon tälle sanalle löytyy ja niitä käytetään toisinaan vähän eri painotuksin keskenään. Tänään webinaarissa me kuitenkin tarkoitetaan tällä ennen kaikkea yrityksen toiminnan huomioimista suhteessa ympäristöön, ihmisiin ja yhteiskuntaan. Ja käytännössä yritysvastuun avullahan tarkastellaan, että minkälaisia vaikutuksia ja riskejä näihin 3 osa-alueeseen liittyy ja onko ne otettu huomioon siellä yrityksen ihan arkisessa jokapäiväisessä toiminnassa. Mutta tämän myötä ollaankin valmiita sitten taklaamaan sitä päivän ensimmäistä kysymystä. Eli miten kestävyysraportoinnin uusi tuore sääntely vaikuttaa PK-yrityksiin. Ja lyhyt vastaus kuuluu niin, että paine kestävyystiedon tuottamiseen ja raportointiin kasvaa. Katsotaan vähän tarkemmin, että mistä tämä johtuu ja miten se oikeastaan näkyy. Yritysvastuun velvoitteethan ei missään nimessä ole uusi asia, vaikka ne juuri nyt aika kovalla vauhdilla lisääntyykin. Siellä taustalla on kansainvälisiä sopimuksia, YK:n, työjärjestö ILOn, kauppajärjestö WTO:n, OECD:n toimesta, ja niillä linjataan yhteisistä kansainvälisistä aloitteista. Ja näistä semmoinen kaikille tuttu esimerkki voisi esimerkiksi olla tuo Pariisin ilmastosopimus, josta paljon puhutaan. No, näitä sopimuksia pannaan toimeen sekä EU- että sitten kansallisen lainsäädännön tasolla. Ja niissä pyritään sitten tarkemmin määrittelemään, että miten yritysten tulisi toimia, jotta nämä sopimusten velvoitteet täyttyy. Ja mä sanon tarkoituksella, että pyritään määrittelemään, sillä etenkin kun on kyseessä uusi sääntely, niin sitä tulkintaa usein harjoitellaan sitten vähintäänkin vuosia. No, aiheet, joita tämä yritysvastuun sääntely koskee, on hyvinkin monenlaisia. Katsotaan näitä aiheita vähän tarkemmin tuossa esityksen myöhemmissä vaiheissa. Mutta tähän on nyt nostettu joitain ajankohtaisia esimerkkejä, kuten esimerkiksi EU:ssa tammikuussa hyväksytty viherväittämädirektiivi tai kansalliselta puolelta maaliskuussa uudistunut rahanpesulaki. No, otetaan tätä tarkempaan tarkasteluun vielä erityisesti 2 direktiiviä, jotka on sellaisia
voisi sanoa niin kuin superajureita näiden yritysvastuun tietopyyntöjen taustalla. Ja nämä konsonanttirykelmät, joita näihin liittyy, on monelle ehkä jo tuttujakin, mutta tämä on sellainen tehokas kertaus, että mistä näissä on kyse. Eli ensinnäkin meillä on kestävyysraportointidirektiivi CSRD, ja se velvoittaa yrityksiä selvittämään ja raportoimaan kestävyydestä standardin osoittamalla tavalla. Ja tässä standardissa toki olisi aihetta ihan omaankin luentoonsa, mutta kuvataan tässä nyt se vaatimustaso niin, että yksittäiselle yritykselle tämä voi tarkoittaa useiden satojen datapisteiden keräämistä ja käsittelyä. Ja määrän lisäksi myös sitä tietoa koskeva laatuvaatimus on tosi kova. Eli näiden raportoitavien tietojen tulee nimittäin olla tilinpäätöstasoisia, ja niitä tullaan jatkossa myös varmentamaan tilintarkastuksen tavoin. Eli puhutaan hyvin merkittävistä uusista tiedon tuottamisen ja käsittelyvelvoitteista. No, CSRD velvoittaa suoraan suuryrityksiä. Hieman yksinkertaistaen sillä tarkoitetaan yli 250 henkeä työllistäviä toimijoita ja lisäksi myös listattuja pk-yrityksiä. Suomessa näitä yrityksiä on noin 1000 kappaletta. EU-alueella se määrä nousee jo tuonne 50 000. Ja huomattavaa nyt näiden numeroiden lisäksi on tässä toi sana arvoketjuineen. Kaikki raportointivelvolliset yritykset tulee siis selvittämään ja raportoimaan paitsi omasta, niin myös arvoketjussaan toimivien muiden yritysten tietoja. Ja Suomessa tämä on jo voimassa olevaa lainsäädäntöä. Ensimmäisiä raportteja odotellaan tuossa ensi keväänä tämän vuoden tiedoin tehtäviksi. No sitten kaverina tälle raportointidirektiiville on yritysvastuudirektiivi. Se keskittyy käytännössä toiminnan huolellisuuteen. Ja siinä on kyse siitä, että velvoitetaan yrityksiä tuntemaan ja myös puuttumaan sellaisiin riskeihin ja rikkomuksiin, joita on havaittu erityisesti ympäristöä ja ihmisoikeuksia koskien. Ja tämän sääntelyn soveltumisraja on vielä edellistäkin suuremmissa yrityksissä, mutta keskeistä on jälleen se määritelmä siitä, että se vastuu ulottuu sinne yrityksen koko arvoketjuun. Eli isojen yritysten tulee puuttua ja ryhtyä korjaaviin toimenpiteisiin myös muiden toimijoiden riskejä ja haittoja tunnistaessaan. No, nämä molemmat paketit on tosiaan tulleet vauhdilla voimaan, ja se tarkoittaa sitä, että ne viimeistellyt sanamuodot ja lainsäätäjän niin kuin linjaama sisältö on julkaistu hyvinkin lähellä sitä hetkeä, kun yrityksissä sitä sääntelyä jo joudutaan soveltamaan. Ja tähän liittyen on siis tosi tärkeää ymmärtää myös PK-yrityksissä, joita tämä koskee vain välillisesti, että sitä tiedonkeruuta ja raportointia, ihan kuin sitä rikkomuksiin puuttumistakin, niin opetellaan siellä suuryritysten puolella hyvin pitkälti samalla, kun sitä jo täytyy tehdä. Eli niitä toimintatapoja tulee alkuun varmasti olemaan hyvinkin lukuisia, ja myös nämä kumppaneille valuvat tietopyynnöt voisivat olla keskenään hyvinkin erilaisia. Jos tästä muistatte yhden asian, niin muistakaa se, että jos arvoketjussa ne on näitä direktiivien kohdeyrityksiä, suuria toimijoita, niin tulette eittämättä törmäämään näitä tietopyyntöihin ja yritysvastuuta koskeviin hyvinkin moninaisiin kysymyksiin. No, sääntely ei onneksi ole ainoa tai edes se tärkein vastuullisuuden ajuri suuryrityksissä. Tutkimusten mukaan niissä huomioidaan vastuullisuus ennen kaikkea asiakkaiden toiveiden ja liiketoiminnan vahvistamisen takia. Ja yhdessä nämä tavoitteet ja ne lainsäätäjän tavoitteet sitten valuu arvoketjussa alaspäin muille toimijoille. Ja niistä on jo ihan semmoisia hyvin selkeitä mitattavia seurauksia. Ensinnäkin yli 80% suuryrityksistä kokee jo nyt painetta tiukentaa tai uudistaa koko alihankintaketjua koskevia vaatimuksia. No, sille sitä painetta koetaan, niin myös toimiin on ryhdytty, nimittäin lähes 56% on jo vaihtanut kumppaneitaan näiden vastuullisuusvaatimusten takia. Ja tämä on kasvanut todella isolla harppauksella edellisvuoden vastaavaan tutkimukseen verrattuna. Nämä luvut on siis tämän vuoden keväältä. Myöskin yli puolet sanoo, että näitä vaihtoja tullaan tekemään myös lähitulevaisuudessa. Eli toimitusketjuja tuuletetaan vastuullisuustavoitteet edellä. Ne vaihdot koskee hyvin laajasti monia eri kumppaneiden toimialoja. Siellä on paljon alihankintaa ja raaka-aineita, mutta siellä on hyvin paljon myös palvelupuolelta kumppaneita, joille nämä velvoitteet tulee ja joiden takia niitä sitten arvioidaan ja joskus myös vaihdetaan. Jos vilkaistaan vielä vähän rahoittajien näkökulmasta, että miltä tilanne sieltä puolella näyttää. Lyhyesti sanottuna trendi on kiistatta samanlainen. Tätä ohjaa EU-alueella ennen kaikkea kestävän rahoituksen sääntely.
Ja se edellyttää käytännössä sijoitusrahastojen luokittelua 3 kategoriaan. Sellaisiin, joilla ei ole ollenkaan kestävyystavoitteita, niihin, jotka huomioi toiminnassaan ympäristö- ja sosiaalisen vastuun, ja sen lisäksi niihin, jotka aktiivisesti edistää kestävää kehitystä. Ja jo nyt valtaosa rahastoista huomioi nämä vastuullisuustekijät, ja niiden osuus kasvaa jatkuvasti. Tämä näkyy jo tämän vuoden keväällä tehdyssä tutkimuksessa, jonka tulokset on yhteenvedetty tähän. Tuossa kuviossa oikealla puolella sekä kirkkaavihreällä että tummanvihreällä näkyvät yhteensä lähes 60% EU-rahoituksesta on siis näitä 2 viimeistä kategoriaa, jossa kestävyysasiat otetaan huomioon. Ja tätä vahvistaa myös Tesin tekemä selvitys siitä, että 60% pääomasijoittajista arvioi aina sitä kohdeyhtiön vastuullisuutta ennen sijoituspäätöksensä tekemistä. Nyt en voi olla sortumatta kliseeseen ja sanon, että ei tässä vielä kuitenkaan kaikki. Sitä kestävyystietoa kaivataan PK-yrityksiltä kyllä myös muissakin sidosryhmissä kuin näissä asiakkaissa ja rahoittajissa, joihin tänään on keskitytty ja keskitytään. Nimittäin sitä painetta tulee ensinnäkin kilpailijoilta. Yli 90% PK-yrityksistä jo nyt uskoo, että vastuullisuus on merkittävää ja tulee siitä vielä merkitykseltään kasvamaan. Eli kilpailijasi on todennäköisesti vähintään jo miettimässä, ehkä jo tekemässä toimenpiteitä asian eteen. Sen lisäksi kuluttajat kaipaa päätöksenteonsa tueksi koko ajan lisää vastuullisuutta koskevaa tietoa. Ja samoin työntekijät pitää työnantajan kestävyyttä merkittävänä tekijänä, kun miettivät, että missä ovat työssä. Tiedon tarve on siis aika lailla kiistaton. Petri voi jatkaa vähän siitä, että miten siihen sitten vastataan. Kiitos Anna. Tervehdys vaan omasta puolesta myös Petri Vileen tosiaan. Seuraavaksi päästään päivän toisen kysymyksen pariin, eli mitä suuryritykset ja rahoittajat haluavat tietää PK-yritysten yritysvastuusta. Ja tiivistettynä kysymys on oikeastaan se, että kiristyvien vaatimusten kanssa pärjäämisen lähtökohtana on, että jokaisen yrityksen tulisi tuntea oman toiminnan vaikutukset ja riskit niin ympäristölle, ihmisille ja yhteiskunnalle. Ennen kuin täsmennetään, mitä tämä yritysvastuuta koskeva tieto on, niin tehdään taas pieni kysely, että mistä aiheesta teiltä on kysytty. Eli mitkä teemat on sellaisia, mitä teiltä on kysytty. Sinne taas ilmestyy oikein alalaitaan se kysely, ja siellä kysytään, että ilmastosta, ympäristöstä, työntekijöistä, arvoketjusta, taloudesta, muusta hallinnosta, vastuusta, useimmista aiheista, tai sitten ei mistään näistä. Ja näitä voidaan näitä teemoja, mä laitan tuosta vielä tulokset näkyviin kaikille, niin näkee sieltä, että mihin siellä vastaukset kohdistuu. Jo tässä vaiheessa huomaa sen, että siellä osalta ei ole kysytty mistään aiheesta, useimmista aiheista on kysytty useimmilta, ja sitten siellä sekä ilmasto- että hallinnollisen vastuun teemat on myös noussut, eli nämä on hyvin yleistä, että mistä asioista tällä hetkellä kysytään. No mitä se yritysvastuuta koskeva tieto on? Hyvin käytännön tasolla niin se kuvaa yrityksen toiminnan riskejä ja vaikutuksia ympäristöön, ihmisiä ja yhteiskuntaan, eli sitä, mistä tässä yritysvastuun määritelmässäkin puhuttiin. Se kuvaa myös sitten ympäristössä tapahtuvien muutosten riskejä ja vaikutuksia sen yrityksen taloudelliseen suorituskykyyn, eli millä tavalla vaikka ilmastonmuutoksen vaikutukset vaikuttaa siihen yrityksen toimintaan ja taloudelliseen tulokseen. Se voi esimerkiksi sen kautta, että yritys on riippuvainen jostain tietyistä materiaaleista tai raaka-aineista, mitä tuotetaan vaikka alueella, missä sitten sään ääri-ilmiöt vaikuttaa siihen vaikka satoihin, merenpinnan nousuun tai vaikka siihen, että miten markkinoilla tulee asiakkaat haluaa vähän hiilisiä vaihtoehtoja ja kuinka se vaikuttaa taas sitten markkinakysyntään. No, millä tavalla sitä yritysvastuuta koskevaa tietoa sitten annetaan, niin se voi olla sekä kuvailevaa tietoa sitä yrityksen huolellisuudesta, eli toimintaperiaatteesta ja toimista haittojen minimoimiseksi. Tämä on usein kuvailevaa, eli tekstimuotoista, vapaamuotoista, kerrotaan niistä yrityksen toimista, teoista, millä tavalla niitä haittoja pyritään minimoimaan.
Ja sitten se voi olla myös avainlukuja toiminnasta, eli esimerkiksi hiilijalanjäljestä, eri sukupuolten edustukset johdossa tai työtapaturmien taajuudesta, eli kuinka paljon niitä tapahtuu vaikka vuodessa suhteessa tehtyihin työtunteihin. Ja se, mikä sitten yhdenmukaistaa näitä annettavia tietoja, niin siellä on tällä hetkellä näitä EU-lainsäädännön ohessa annettuja EU-standardeja, eli siellä on tämä ESRS, mihin Annakin tuossa viittasi, mikä ohjaa sitä suuryritysten tiedon jakamista. Siellä on se noin 1000 eri datapistettä. SFDR taas ohjaa taas sitten pääomasijoittajien antamaa tietoa. Siellä on muutamia kymmeniä datapisteitä. LSM viittaa sitten taas listattuihin PK-yritysten tietovaateisiin ja VSM taas tämmöiseen vapaaehtoisiin PK-yrityksille suunnattuun standardiin, joka koostuu sitten parista kymmenestä eri tietopisteestä. Tämän lisäksi on erilaisia vapaaehtoisia globaaleja standardeja, niistä yleisimpänä GRI ja ISSP. Mennään näihin nyt tarkemmin. Näitä voi tarkemmin googlailla, jos haluaa. Tästä löytyy hyvät lähtökohdat, miten näitä mennään, mutta hyvä ymmärtää se, että ne tiedot, mitä kysytään, niin ne johtuu usein näistä standardeista, niistä kysyttävistä tiedoista, ja niitä yritykset joutuvat sitten omilta kumppaneiltaan kysymään, jotta he voivat raportoida niitä näiden tietovaatimusten mukaisesti. No, mitä sitten, mistä aiheista sitä tietoa tarvitaan? Siinä käytännön tasolla tietotarpeet kohdistuu 3 teemaan, eli tästä tarkastelusta käytetään yleisesti termiä ESG, eli environmental, ympäristövastuu, social, sosiaalinen vastuu ja governance, eli hallinnollinen vastuu. Näiden alla kuvatut otsikot taas kuvaa yleisesti muodostunutta tapaa kuvata yritysvastuuta ja toistuu sitten näissä aiemmin mainituissa standardeissa. Ja hallinnollisen vastuun alla näitä otsikoita on esimerkiksi taloudellinen kestävyys, hyvä hallintotapa, mitkä koskee yrityksen taloutta ja hallintoa, millä tavalla sitä hoidetaan. Väärinkäytökset liittyy taas ennen kaikkea lahjonnan, korruption, rahanpesun, terrorismin rahoittamisen ja pakotteiden seurannan osalta väärinkäytösten ehkäisyyn. Tietosuojassa viitataan henkilötietojen käsittelyyn, tietoturvassa taas sitten tietojen suojeluun urkinnalta ja vuodolta esimerkiksi. Ja kestävyysriskit vaikuttaa näihin ympäristössä tapahtuvien muutosten vaikutusten yrityksen taloudelliseen suorituskykyyn, mihin tuossa äskenkin viittasin näillä ilmastonmuutoksen vaikutuksilla esimerkiksi. No, sosiaalisen vastuun puolella siellä korostuu ennen kaikkea henkilöstöön liittyvät teemat, ja tämä on usein sellainen osa-alue, mikä ennen kaikkea suomalaisilla yrityksillä on perinteisesti aika hyvin hoidettu, ja meidänkin kokemuksen mukaan. Tämä on sellainen asia, mikä korostuu monissa yrityksissä, arvopohjaisesti johdatuissa yrityksissä, missä halutaan pitää huolta omasta henkilöstöstä. Arvoketju taas korostuu yrityksille, jotka tehdään paljon alihankintaa, yhteisöt koskee paikallisesti toimivia yrityksiä, siellä korostuu esimerkiksi alkuperäisväestön oikeudet, ja kuluttajasuoja taas koskee kuluttajaliiketoiminnassa toimivia tai niitä, joiden tuotteet päättyy sitten loppujen lopuksi sinne kuluttajien käytettäväksi. Ympäristövastuun puolella ympäristöasiat tarkastellaan ennen kaikkea näistä 5 näkökulmasta, eli ilmastonmuutoksen hillinnän näkökulmasta. Siellä liittyy kasvihuonekaasupäästöjen vähentäminen omassa toiminnassa, kiertotaloudessa, kuinka osallistutaan kiertotalouteen, kuinka käytetään esimerkiksi kierrätettyjä materiaaleja, raaka-aineita, työkaluja, tietokoneita, puhelimia, näin päin pois. Veden kestävä käyttö, luonnon monimuotoisuus ja pilaantumisen ehkäisy on taas ennen kaikkea siellä jos toimintaan liittyy valmistutta tai maa-alueiden hallintaa. Vaikka tässä on paljon teemoja, niin on hyvä huomioida, että kaikki nämä teemat ei kuitenkaan ole kaikille yrityksille olennaisia, saatiin tärkeitä teemoja. Anna kertoo tästä vielä kohta hieman tarkemmin lisää, miten nämä vaikuttaa. Mutta millä tavalla sitä tietoja käytetään, eli miten suuryritykset ja rahoittajat käyttävät tätä kerättyä tietoa? No, sitä voidaan tarkastella useammalla tasolla, ja jotkut yritykset on halunnut asettaa vähimmäistason, joka on päätöskriteeri esimerkiksi yhteistyön aloittamiseksi. Ja tämä liittyy tällä hetkellä monesti esimerkiksi siihen, että onko vastuulliset asiat yleisesti otettu huomioon toiminnassa. Onko yrityksessä otettu vaikka ilmastonmuutoksen hillitseminen huomioon, onko siellä otettu ihmisoikeusasiat huomioon. Ja tässä kentässä taas sitten toimii joko sertifikaatteja, luottoluokituksia tai sitten yrityksillä on omia kriteeristöjä, mitä he seuraavat.
No, riskien arvioinnissa taas tarkastellaan sitä, että onko siellä yrityksen toiminnassa jotain semmoisia riskialueita, mistä halutaan saada lisätietoa, tai mitkä luo riskin esimerkiksi mainehaitalle sille tilaavalle yritykselle. Teemakohtaista arviointia taas saatetaan tehdä, kun tietyt teemat korostuu suoritusasiakkaalle ennen kaikkea heidän omien strategisten tavoitteiden johdosta. Eli siellä voi olla esimerkiksi yhdenvertaisuuteen, väärinkäytösten ehkäisyyteen tai ilmastonmuutoksen hillintään liittyviä teemoja. Halutaan niitä sitten tarkastella vielä erikseen, minkälaista toimintaa, minkälaisia käytäntöjä siellä alihankintaketjussa on näihin liittyen. Ja suuryritys saattaa myös tarvita tunnuslukuja oman raportinsa tueksi, esimerkiksi laskeessaan koko arvoketjun hiilijalanjälkeä ja taito- ja tapaturmien määrää. Ja tässä on sitten ennen kaikkea korostuu myös sitten täällä pääomasijoittajien puolella, että heidän täytyy kerätä niitä tiettyjä tunnuslukuja ja raportoida niitä siitä oman portfolionsa osalta, että minkälainen hiilijalanjälki siellä vaikka on yhteensä. Tällä hetkellä suuryritykset tekevät lähinnä tarkastukset, onko vastuullisuudet otettu huomioon tai onko suuria riskejä esimerkiksi mainehaitalla ja kerää sitten näitä tunnuslukuja tämän oman raportointinsa tueksi. No, jos on vielä yksi case-merkki tästä tietopyynnöstä ja monesti ne tulee tällaisina tällä hetkellä Excel-muotoisina, yritykset vielä hakee niitä muotoja, millä tavalla tietoja kysytään. Aika usein meidän kokemuksen mukaan niin kysytään ehkä jopa vähän liikaa tai enemmän kuin olisi tarpeen kysyä tehdään usein Excel-muotoisesti. Tässä on yksi esimerkki meidän asiakkaalta, joka on suomalainen alle 20 työntekijän tapahtumatuottaja, joka osallistui tämmöisen suuryrityksen tarjouskilpailuun. Ja siinä tarjoaja vaadittiin täyttämään tämmöinen Excel-tietopyyntölomake, joka sisälsi 29 kysymystä. Tässä on niistä muutamia esimerkkejä, nämä on käännetty, ne oli englanniksi, mutta esimerkiksi päästöistä kysyttiin useampia kysymyksiä. Yksi selkeä kysymys, mitkä ovat päästövähennystavoitteina. Sen lisäksi kysyttiin esimerkiksi kasvihuonekaasupäästöjen määrää eri skoupeilla eri omasta toiminnasta ja arvoketjun toiminnasta. Onko asetettu nettonollatavoitetta tai osallistettu muihin tällaisiin nettonolla-tavoitteisiin. Kysyttiin energiankäytöstä, mikä on uusiutuvien osuus energiankäytöstä siellä toiminnassa. Kiertotalouden osalta kysyttiin, kuinka paljon jätteestä päätyy kaatopaikalle, onko laadittu suunnitelmaa kaatopaikkajätteen vähentämiseksi. Lisäksi kysyttiin sosiaalisen vastuun puolelta esimerkiksi, minkälaisella käytöllä varmistetaan alihankkijoiden täyttävän lain ja tilaajan asettamat sosiaalisen vastuun minimitavoitteet. Tässä viitataan ennen kaikkea taas tällaisiin tilaajavastuulakia koskeviin velvoitteisiin. Ja sitten kysyttiin erilaisia tämmöisiä käytäntöjä taas sitten, mitkä liittyy kansainväliseen toimintaan ja ihmisoikeuksien noudattamiseen, että onko laadittu pakkotyön vastaista työtä tai onko laadittu konfliktialueiden mineraaleja koskevaa ohjeistoa. Ja nämä on sellaisia asioita, mitkä liittyy ennen kaikkea taas kansainväliseen liiketoimintaan. Lisäksi sosiaalisen vastuun puolelta kysyttiin, että mitä käytäntöjä yrityksessä on yhdenvertaisuuden, monimuotoisuuden ja inkluusion edistämiseksi. Eli nämä ovat kysymyksiä, minkä parissa tämä meidän pk-yritysasiakas joutuu vastaamaan. Siinä monesti menee sormisuuhun, jos näitä vastauksia ei ole etukäteen miettinyt, millä tavalla nämä on. Käytännön tasolla nämä on pienessä yrityksessä aika käytännöllisiä ongelmia, mihin pystytään melko helposti vastaamaan ja monesti näitä tietoja pyydetään samoista asioista, mutta kysymykset saattaa olla hieman eri muodossa ja sen takia kannattaa olla tiedot itsellä tallessa, jotta niitä voi sitten kopioida eri tarkoituksiin. Mutta mennään sitten seuraavaksi siihen, että millä tavalla sitten näiden tietojen keräämisen kanssa pääsee liikkeelle. Anna, voi tästä jatkaa. Kyllä vain. Eli loppuun vielä vähän siitä, mitkä ne ensimmäiset askeleet voisi olla. Ja työ kannattaa kyllä meidän mielestä aina nimenomaan aloittaa siitä, että ymmärretään, missä tällä hetkellä ollaan. Eli kartoitetaan nykytilanne ja totta kai myös valitsemalla, että mihin ne omat usein rajalliset kehittämisen resurssit kannattaa käyttää. Ja jos katsotaan vähän tämmöisenä niin kuin prosessikuvauksena sitä, että miltä se liikkeelle lähtö
ja yritysvastuutyön tekeminen PK-yrityksessä voisi näyttää, niin ensinnäkin on nimenomaan se nykytilanteen ymmärtäminen hyvin olennainen askel. Eli katsotaan, että mihin yritysvastuun eri osa-alueisiin ja aiheisiin, mitä Petri tuossa äsken hyvin kuvasi, niin mihin meidän toiminnalla on vaikutuksia ja miten niissä suoriudutaan tällä hetkellä. Ollaanko jo hyviä esimerkiksi siinä, missä meiltä sitä asiakkaiden tai vaikka työntekijöiden puolesta odotetaan? Onko toisaalta jotain katvealueita, joita ei olla huomioitu vielä lainkaan? Ja tämä on usein aika sellainen silmiä avaava harjoitus. Monesti PK-yrityksissä näitä asioita nimittäin jo tehdään, mutta niitä ei ehkä olla ajateltu yritysvastuun tekemisenä tai jotenkin tarkasteltu sen kestävyystoiminnan näkökulmasta. Jos kun nykytilanteesta ollaan selvillä, niin seuraava askel on nimenomaan valita ne kohdat, joihin keskitytään. Ja tyypillisesti pienissä ja keskisuurissa yrityksissä ne kehittämisen resurssit on tosi tiukalla, ja se tekee tästä askeleesta sitäkin tärkeämmän ja painokkaamman. Katsotaan kohta vähän tarkemmin vielä meidän neuvoja siihen, että miten ne tärkeimmät aihealueet sieltä löytyy. Mutta yritysvastuun kokonaisuus, kun pitää sisällään niin monenlaisia keskenään hyvin erilaisia aihealueita, niin se työn fokusoiminen on kyllä ehdottomasti semmoisia tyypillisimpiä ongelmakohtia tai sudenkuoppia, mihin voi langeta. No kolmantena on tietysti sen kehityksen säännöllinen seuraaminen. Se riippuu aina vähän yrityksestä, että mikä on oikea tahti ja mihin vauhtiin ne kehityshankkeet siellä etenee, mutta me ollaan havaittu hyväksi esimerkiksi semmoinen kvartaaleittain tapahtuva asioiden äärelle pysähtyminen, ja sitä voidaan ihan tehdä niiden henkilöiden kesken, jotka sit näitä kehityshankkeita tai askeleita käytännössä siellä yrityksessä vievät eteenpäin. Ja sitten kyllä vähintäänkin yhtä tärkeä viimeinen askel siitä, että viestitään myös tästä työstä ja siinä aikaan saaduista tuloksista. Aina kun puhutaan vastuullisuusviestinnästä, niin yleensä päädytään puhumaan myös viherpesuriskeistä tai muista tällaisista harhaanjohtamisen riskeistä, mitä tähän liittyy, mutta me myös rohkaistaan tosi paljon käyttämään näitä asioita viestinnässä ja kertomaan niistä niille omille sidosryhmille. Niin kauan kuin se pohjatyö on tehty huolella, niin mitään erityistä syytä huoleen ei pitäisi viestinnän suhteen olla. Mutta ehkä tästä semmoisena nyt tärkeimpänä viestinä, että se vastuullisuustyö ei ole mitään kauhean mystistä tai muusta liiketoiminnasta erillistä tekemistä, vaan se on ihan tyypillistä liiketoiminnan kehittämistä ja sen kestävyyden varmistamista, että voidaan jatkaa toimintaa pitkälle tulevaisuuteen, niin kuin sitä tehdään. No jos katsotaan vähän sit tarkemmin niitä aiheita, että mistä nyt sitten kannattaisi lähteä liikkeelle, mihin kannattaisi keskittyä ja ehkä erityisesti, jos ei ole aikaisemmin tehnyt yritysvastuutyötä, niin mihin se oma katse kannattaisi ensimmäiseksi kääntää. Me ollaan nostettu tähän vähän esimerkkejä erilaisilta toimialoilta, mutta katsotaan ensin tämmöinen, ehkä voisi sanoa jopa kaikkia PK-yrityksiä koskeva sapluuna. Eli jos yritysvastuun työn kanssa on ihan alkutekijöissä, niin nämä listassa tummennetulla näkyvät teemat on sellaisia, mihin me neuvottaisiin ensimmäiseksi kääntämään se oma katse. Eli ensinnäkin hallinnollisen vastuun puolella taloudellinen kestävyys on tietysti ylipäätään edellytys sille, että se liiketoiminta voi jatkuu pitkälle tulevaisuuteen, mutta kyllä myös hyvä hallintotapa on sellainen, josta tosi usein sidosryhmien puolelta kysellään, joka voi olla hyvin herkästi sellainen hygieniatekijä, esimerkiksi niissä kilpailutuksissa pärjäämiselle, mitä Petrikin tuossa äsken kävi keissin kautta läpi. No, sosiaalisen vastuun puolella, aina jos yrityksellä on omia työntekijöitä, niin ne työntekijöihin liittyvät aiheet on tosi olennaisia, ja ne voi olla myös merkittävä tekijä kilpailussa erottumiseksi, ja esimerkiksi kun puhutaan rekrymarkkinasta ja siitä, ketä saadaan houkuteltua ja ketä saadaan pidettyä töissä, niin nämä on kaikki sellaiset teemat, joista tulisi olla hyvin tilanteen tasalla. Ympäristövastuun puolella sitten ilmastonmuutoksen hillintä on semmoinen lähtökohtaisesti aina olennainen asia. Totta kai se liiketoiminnan merkityksen suuruus esimerkiksi kasvihuonekaasupäästöjen kautta vaihtelee tosi paljon riippuen toimialasta, mutta se oman toiminnan vaikutus ja minkälaisista eri toiminnoista ne omat kasvihuonekaasupäästöt esimerkiksi syntyy, niin ne olisi syytä kyllä aina tuntea. Eli tämä on nyt hyvä sellainen sapluuna, jos ensimmäistä kertaa teillä mietitään, että mihin teemoihin meidän kannattaisi katse kääntää, niin tässä on sellaiset yleispätevät suositukset siihen.
Jos katsotaan vähän tarkemmin sitten erilaisia liiketoimintoja, me ollaan nostettu tähän aika tämmöinen yleistettykin kategoria kuin B2B-konsultit, eli jos palvelette muita yrityksiä asiantuntijatyön parissa, eli nyt ei puhuta mistään fyysisen maailman liiketoiminnasta, enemmänkin nimenomaan tietotyöstä, niin sitten näiden edellä mainittujen lisäksi me nostettaisiin tuo tietoturva ja suoja sieltä ainakin sellaiseksi yhdeksi keskeiseksi asiaksi. Tämä liittyy ihan siihen, että tosi usein sitten asiantuntijatyössä käsitellään paitsi omia ja omiin työntekijöihin liittyviä, myös niitä omaan asiakkaaseen liittyviä kriittisiä tietoja, ja niiden suojassa pitäminen sääntelyn ja hyvien käytäntöjen mukaan on tosi keskeistä. No sitten, jos katsotaan vähän tarkemmin täällä asiantuntijapalveluiden kentässä esimerkiksi tilitoimistoja, niin vielä noiden äskeisten rinnalle nostasimme sitten väärinkäytösten ehkäisyn. Ja tämä liittyy ihan nyt suoraan siihen, että kun toimitaan taloushallinnossa ja tuotetaan sitä tilitoimistopalvelua omille asiakkaille, niin ollaan myös tosi merkittävässä asemassa tunnistaa erilaisia mahdollisia väärinkäytöksiä. Ne voi olla korruptio, ne voi olla erilaista suosimista, ja nämä usein voi liittyä myös sitten ehkä sellaisiin asioihin, jotka on jäänyt vähän katveeseen siellä tilitoimiston asiakasyrityksessä, esimerkiksi liiketoiminnan kasvaessa. Että on luotettu siihen, että pienellä porukalla kaikki tuntee toimintatavat ja on sitoutunut niihin, mutta sitten liiketoiminnan kasvaessa ei ehkä kaikille työntekijöille olekaan niin selvää, että miten toimitaan minkäkinlaisissa tilanteissa. Nyt jos siirrytään kuluttajapalveluiden puolelle, niin nostaisin vielä noiden äskeisten lisäksi sosiaalisen vastuun puolelta tietysti kuluttajan suojan. Kuluttaja on aina lähtökohtaisesti heikommassa asemassa yritykseen nähden, niin siellä on tosi tärkeää ottaa paitsi myynnissä ja markkinoinnissa, niin kyllä myös sit sen oston tai palvelukokemuksen jälkeisissä asioissa huomioon se, että miten varmistetaan, että heidän oikeudet toteutuu ja että heitä kohdellaan tasavertaisesti ja hyvin. Ja sitten myös ympäristövastuun puolelta kiertotalous, tämä ehkä liittyy siihen, kun ollaan fyysisten tuotteiden kanssa tekemisissä tavalla tai toisella, mutta kyllä näissä tapauksissa yrityksellä on suuri vastuu siitä, että minkälaisia materiaaleja, raaka-aineita siellä omassa toiminnassa käytetään, ja toki myös siitä, että minkälaisia esimerkiksi kierrätys- tai korjausmahdollisuuksia niille omille tuotteille on, ja onko kuluttajalla ylipäätään realistista mahdollisuutta sellaisia hyödyntää. Tuotemyynnissä jossain tapauksessa sit nousee vielä lisää 2 tällaista teemaa, jos katsotaan tuolta hallinnollisen vastuun puolelta kestävyysriskejä, niin siellä erityisesti jos ollaan tekemisissä sellaisten raaka-aineiden kanssa, joiden saatavuuteen globaalit markkinaliikkeet tai muut trendit voi vaikuttaa, niin on tosi hyvä olla tietoinen siitä, että miten tällaiset oman liiketoiminnan ulkopuolelta tulevat tekijät voi uhata sitä oman toiminnan jatkuvuutta. Ne voi olla kustannustekijöitä tai sitten ihan vaan saatavuustekijöitä. Onko meidän raaka-aineita näillä näkymin saatavilla myös tulevaisuudessa ja mihin hintaan. Ja samoin sitten myös sosiaalisen vastuun puolella nuo arvoketjun työntekijöiden oikeudet. Eli tiedetäänkö me aidosti, mistä meidän raaka-aineet tulee ja minkälaisissa oloissa niitä on tuotettu. PK-yritys harvoin pystyy sanelemaan omille alihankkijoille mitään kahden takia ehtoja siitä, että miten niitä pitäisi tehdä, mutta PK-yrityksellä on aina se mahdollisuus valita palvelun tai tuotteiden tarjoajista ne, jotka toimii kaikista kestävämmin. Sitten vielä ehkä semmoinen kolmas tai viimeinen esimerkki siitä, että jos katsotaan matkailualaa, tämä on vähän hengästyttävä lista, että siellä nimittäin helposti tosi moni näistä teemoista nousee merkittäväksi ja olennaiseksi tarkastelun kannalta. Siellä nimittäin ollaan paitsi ihmisten, niiden kuluttajien, paikallisten yhteisöjen kanssa tekemisissä, käsitellään asiakkaiden herkkiä tietoja. Monesti ollaan tekemisessä myös esimerkiksi paikallisen päätöksenteon kanssa, jolloin nuo väärinkäytökset nousee keskeisiksi, mutta myös ollaan tosi vahvasti ympäristöasioiden kanssa tekemisissä, kun ollaan keskeinen toimija siellä omassa toimintaympäristössä ja asiat niin kuin vaikka veden käyttö, luonnon monimuotoisuusvaikutukset sinne ja pilaantuminen nousee esiin. Ja ehkä sellaisia asioita, jotka erityisesti sit palvelualueella muuten vähän vähemmän korostuu. Mutta tässä nyt tällainen nopea katsaus siihen, että minkälaiset aiheet voisi olla siellä huomion keskiössä
minkäkinlaisessa liiketoiminnassa. Hyvä. Jatkaako Petri tästä sitten vielä esimerkkiin, että minkälaista se voi esimerkiksi käytännössä se olla se yritysvastuutyön tekeminen? Kiitos Anna. Mennään vielä, että käytännössä se, miten tunnistetaan tärkeimmät kehityskohteet sieltä omasta toiminnasta, niin löytyy käytännössä sieltä monesti siitä tavallaan liiketoiminnan strategiasta arvoista, mitkä on siellä yrityksellä tärkeitä, mikä on se vastuullisen nykytilanne, eli mitkä asiat on siellä jo hyvällä tasolla, mitkä on sellaisia vahvuuksia, mitkä on kehityskohtia ja myöskin, että miten se yrityksen vaikuttaa niissä kussakin teema-alueessa, minkälaiset vaikutukset, merkittävyydet niillä on siihen ympäristöön, ihmisiin, kuinka paljon se pystyy vaikuttamaan näihin tekijöihin. Ja sitten taas toisaalta, että mitä sieltä toiminnalta odotetaan, eli siellä ennen kaikkea sit kilpailu ohjaa totta kai paljon jos kilpailijoilla on tarjota parempia vastuullisuustietoja tarjouskilpailuissa, niin mistä tarjotaan kilpailussa työntekijöistä, mitä sääntely eri toimialoja kohdistuu taas sitten eri sääntelyt, sitten vaikka siellä tilitoimistojen väärinkäytösten puolella taas sitten rahanpesulaki esimerkiksi ohjaa sitten hyvin paljon sitä toimintaa. Ja sitten taas muut sidosryhmät, työntekijät, johto, omistajat, ne yhteisöt, missä toimitaan, asukkaat siellä alueella, miten eri sidosryhmät mitä he odottaa siltä toiminnalta. Mutta näihin kysymyksiin vastaamiseksi me ollaan oikeastaan viimeinen asia tässä webinaarissa kehitetty meidän oma palvelu, digate.fi-palvelu, minkä tavoitteena on auttaa pk-yrityksiä ottaa yritysvastuu haltuun mahdollisimman helposti. Ja käytännössä koostuu 4 osa-alueesta, eli me ollaan kehitetty yritysvastuun opasta, mikä auttaa ottamaan kokonaisuutta haltuun, ymmärtämään niitä yritysvastuun osa-alueita. Siellä pystyy tekemään nykytilan kartoituksen, missä vastataan selkeisiin kysymyksiin. On pyritty tekemään siitä helppo vastata niin, että ei tarvitse olla yritysvastuun asiantuntija, että pystyy vastaamaan niihin kysymyksiin. Yritysvastuuraportti muodostuu sitten näiden kysymysten perusteella. Tässä näkyy esimerkki siitä ja asiantuntijan tuki on siellä saatavilla. Mä näytän tästä vielä pikaisesti, miltä tämä meidän palvelu yttää, eli käytännössä kun sinne asiakkaana sitten kirjautuu, siellä pääsee tämmöiselle omalle sivulle ja täältä pääsee sitten käsiksi tänne verkko-oppaan puolelle, mistä löytyy sitten sieltä opas ja materiaaleineen. Täältä pystyy katsomaan eri teemoihin liittyen sitten, mitä siellä kustakin teemasta sitten oppimaan lisää, minkälaisia kriteeristöjä siellä yrityksen toiminnolle asetetaan. Nykytilan kartoituksen pystyy sitten tekemään täällä, eli täällä vastataan sitten tämmöisiin monivalintakysymyksiin ja täydentäviin lisätietokysymyksiin kustakin teemasta. Ja näiden vastausten perusteella muodostuu sitten tämä yritysvastuuraportti, missä arvioidaan tämmöisellä liikennevalomallilla sitä yritysvastuun toteutumista siellä, että millä tavalla siellä on otettu esimerkiksi ilmastonmuutoksen hillintä tässä huomioon, että tunnetaanko siellä päästöt, onko tehty toimenpiteitä päästöjen vähentämiseksi ja onko sitouduttu taas sitten nettonolla tason saavuttamiseen. Ja se, miten tämä muodostaa myös sitten raportin suoraan näistä vastauksista, käytännössä sitten tekee tällaisen pidemmän raportin, mistä sitten löytyy ne vastaukset joko niiden tietopyyntöjen täydentämiseen tai voi pystyä myös jakamaan sitten omille sidosryhmille halutessaan. Raportin työkalu löytyy myös englanniksi, eli käytännössä täältä löytyy sitten kieliversio suoraan tästä pystyy täyttämään sen version ja raportin pystyy jakamaan sekä suomeksi että englanniksi. Käytännössä tällä meidän palvelussa on nyt käynnissä kampanja, tuettu palvelu,
on 499 €, eli siihen hintaan, mihin tämä palvelu on käytettävissä itsepalveluna. Ja käytännössä se normaalisti tällä tuetulla palvelulla se olisi 999 €, ja käytännössä se sisältää sitten nämä, mitä näytin tässä, tämän työkalun oppaan, tämän yritysvastuuraportin, mutta myös sitten asiantuntijan arvioinnin niistä vastauksista ja palautteen siitä, että miten niihin kysymyksiin on vastattu, mahdollisesti korjataan niitä ja annetaan vinkkejä sitten se yritysvastuun kehittämiseen siellä yrityksessä. Mutta tällainen palvelu meillä on tarjota ja toivottavasti tämä on vastannut teidän kysymyksiä, niihin kysymyksiin, mitä asetettiin tällä webinaarille. Oikeastaan seuraavaksi voitaisiin mennä sitten kysymyksiin. Meillä taisi olla jotain ennakkokysymyksiäkin siellä mihin voitaisiin vastata, mutta sillä aikaa kun vastataan niihin, oliko Anna meillä siellä kysymyksiä? Ei ollut uusia kysymyksiä, mihin ei oltaisi tässä otettu kantaa, mutta ennakkoon tulleista voisin tässä aloittaa sillä aikaa, kun seurataan chattia uusien kysymysten varalta, niin me oltiin saatu hyvä kysymys siitä, että kumpi on tärkeämpi, kun mietitään hiililaskentaa, yrityksen hiilijalanjälki vai sitten se tuotteiden hiilijalanjälki. Ja ehkä tähän ihan lyhyenä taustatuksena, että niin kuin toinkin äsken tuossa eri teemojen tarkastelussa esiin, niin toki jokaisen yrityksen on hyvä ymmärtää ne omat vaikutukset ilmastonmuutokseen ja sitä kautta myös niitä kasvihuonekaasupäästöjä ja erityisesti, että mitkä on ne keskeisimmät toiminnot ja kategoriat, mistä niitä syntyy. Sitten kun mennään hyvin yksityiskohtaiseen hiililaskentaan, niin jos se yrityksen toiminta ei ole erityisen tällaista hiili-intensiivistä, eli esimerkiksi jos on kyse vaikka asiantuntijatyöstä, niin se yksityiskohtainen laskenta ei välttämättä edes aina ole välttämätöntä päätöksenteon kannalta, vaan tärkeämpää on ymmärtää, että syntyykö ne päästöt esimerkiksi lentoliikenteestä tai hankituista koneista ja laitteista ja keskittyy pienentämään niitä, kuin laskee ihan grammalle, että mistä ne on syntynyt. Hiililaskentaa aina kuitenkin myös edelleen estimointiin ja tämmöisiin keskiarvoihin ja arvioihin perustuvaa. Mutta jos palaan siihen kysymykseen, niin jos mietitään vähän, että milloin se koko yrityksen hiilijalanjälki voisi olla olennainen, niin esimerkiksi kumppanuussuhteissa se voi korostua, omat asiakkaat tai omat sidosryhmät voi kysyä nimenomaisesti sitä koko toiminnan hiilijalanjälkeä ja käyttää sitä taas omiin tarkoituksiinsa. Ja totta kai myös, jos on itse asetettu jotain sitä jalanjälkeä koskevia tavoitteita tai väittämiä, niin on syytä sitten seurata sitä sen kehitystä myöskin laskennan keinoin. Sitten jos katsotaan taas tuotteen hiilijalanjälkeä tai sitten tuotteen elinkaaripäästöjen laskentaa, niin se on olennaista sitten silloin, kun tuote on hyödyke, eli se on esimerkiksi vertailtavissa sit kilpailijoiden vastaaviin tuotteisiin. Ja sit erityisesti sen hyöty korostuu tietysti silloin, jos voidaan osoittaa, että toimitaan paremmin ja vähäpäästöisemmin kuin ne kilpailijat. Ja totta kai, jos se on myös sellainen tuote, joka siellä teidän omalla asiakkaalla sitä aiheuttaa merkittävän osan heidän toimintansa päästöistä, tai se on esimerkiksi kertaluontoinen hankinta, kuten joku iso kone tai laite tai rakennus, joku hyvin keskeinen materiaali heidän toiminnassa, niin silloin se voi olla tosi olennaista nimenomaan tehdä tuotteen näkökulmasta se laskenta. Joka tapauksessa laskenta aiheuttaa aina myös kustannuksia, joten täytyy aina vähän myös katsoa sitä, että mikä on sen laskennasta saatava hyöty suhteessa siihen laskennan tekemisen kustannuksiin. Ja loppuviimein palataan aina siihen, mihin usein näissä yritysvastuuasioissa, että mitä asiakkaasi sinulta odottaa. Eli jos se on sellainen asia, jota asiakkaasi on kysynyt, oli se sitten yrityksen tai tuotteen hiilijalanjälki, niin silloin voi olla hyvinkin perusteltua lähteä tekemään sitä laskentaa. Ehkä sitten yksittäisten kuluttaja-asiakkaiden tapauksessa ne laskelmat tai yksittäiset kilomäärät ei välttämättä edes kerro tai anna hirveästi lisäinformaatiota, että katsoisin sinne, että mitä ne asiakkaat toivoo ja pyytää ja minkälaiset tiedot on heidän päätöksenteossa kaikista eniten hyötyä. Hyvä. Meillä ei tainnut chattiin muita kysymyksiä enää tulla ja aika alkaa olla meillä loppu, joten kiitoksia kaikille keskittymisestä ja oikein hyvää viikon jatkoa.
Muistutuksena vielä siis, että tuettu palvelu löytyy digeri.fi-osoitteesta ja vielä mielellään laitetaan tästä tämmöinen kysely siihen, että miten me pärjäsimme siihen. Voi antaa meille vielä pikaisen palautteen, jos sen kerkeä laittamaan. Ja, tallenne laitetaan tosiaan kaikille vielä viestillä perään ja oikein mukavaa syksyn jatkoa ja syksystä viikon jatkoa kaikille. Kiitos.